Moikka moi! Jälleen ollaan mörköjahdissa. Tai no, itse olen enemmänkin Kristian Kuuselan MM-korttijahdissa, mutta täältä voi jälleen sen 250 kappaleen mörkökortin saada, joka varmaan olisi niin kuin yleisölle se paras. Mutta laatikko on tässä ja lähdetään availemaan. Tommi Taimi, Arto Lada-Laatikainen, Teemu Lepaus, J.P. Hytönen ja Kalle Valtola. Eka pakka ei paljon antanut. Kissa ainakin katsoo tarkasti, mitä täällä tulee. Lightning and Thunder. Aleksi Heponiemi. Joo, se Antonen. Tappara-legenda yhden liigaottelun verran. Arttu Pelli. What? Ja Teemu Lepaus. Stars of 2010 Roope Hintz. Tää on ehkä vähän tylsä, että tää erikoiskortti on tässä edessä, mutta Hintz on ainakin kova nimi tuohon Stars of 2010. Kuva on vähän tommonen hämyinen. Ossi Ikonen, Alexander E. Ruuttu, joka on tehnyt yllättävän paljon maalaa Jukureissa tällä kaudella. Otto Karvinen ja Niklas Freeman, Ilveksen kapteeni nykyään. Future Stars Eetu Luostarinen, nykyinen NHL-nimi Stanley Cup-voittaja. Onko Four Nations joukkueessa? Minun mielestäni on. Tino Metsävainio, Miro Karjalainen, Simon Suoranta ja Samuli Vainionpää. Jouka Juhola. Nykyään pelaa Patrik Juhola. Olisiko tämän veli nykyään Sissä? Toni Suuronen, Tarmo Reunanen, Mikke Max Oosteen ja Arttu Ruotsalainen. Katsotaan muuten. Jouka Juhola Harjavallasta. En tiedä, onko nykyinen Juhola sen veli. Se taitaa olla ihan täältä Nokialta. Täältä. Tai tuosta vierestä Nokialta. Alun perin. Future Stars Kaapo Kakko. No niin, kovat nimet olette se Future Stars-korteissa. NHL-nimiä. Alssi Lehtinen, Markus Nenonen, Samuli Piipponen ja Julius Nättinen. Mutta yhtään Tappara-korttia on vielä tullut. Thunder and Lightningin Miro Karjalainen, Petteri Nikkilä, Sami Rajaniemi, Ossi Louhivuora ja Sami Tamminen. Jouka Juola jälleen. Samuli Vainionpää, Jani Tuppurainen, Aleksander Bonsakseen ja Adek Koplicek. Jälleen tuo R-kirjan on unohtunut. R-vikasana vaikea sanoa. Mikko Mäenpää, Oskari Salminen, Tino Metsävainio ja Miro Karjalainen. Mikko Salmio, Lauri Pajuniemi, Joona Ikonen, Mikko Mäenpää ja Oskari Salminen nykyään Saipan maalilla. Ainakin vielä toistaiseksi. Taisi olla, mihin asti sillä oli sopimus? Lokakuun loppuun. Tai maattelutaukossa. Alexander Thunder, Julius Nättinen, Mikko Kalteva, Joni Ikonen, Aleksi Heponiemi ja Antti Karjalainen. Onko Tappara kortita hukattu kyllä nyt johonkin? Mikä homma? Kato! Sieltä! Eetu Luostarinen, 2019 World Champions.
143/299. Oli hyvästä nimestä. World Champions-kortti. Vaikka sitä Kuusalaa meikä himoitsis, mutta sen on tommonen nykyinen NHL-nimi. Stanley voittaja, niin kuin jo aikaisemmin sanoin. Westermarkki, Elias Karvonen, Lennart Petrelli ja Topias Haapanen. Siis varmaan puolet pakoista mennä, eikä vieläkään tappaa. Yhtään niinku tappamatta korttia. Saku Salmela, Joni Ikonen, Aleksi Heboniemi, Antti Karjalainen ja Joona Ikonen. Jouka Juhola, Miro Lehtimäki, Joe Piskula ja Juhi Aaltonen. Futura Stars Jere Innala. Hänkin on nykyään NHL-sopimuksen alla Coloradossa. Erik Riska, Santeri Lukka, Hannes Björninen ja Juho Tommila. Vaikka Thunder Jack Pudish. Herranjestas, Tapparan pelaaja. Aikoihin eletty. Anton Levtsi. Toi kohti löytyy kyllä jo. Jesse Mankinen, Mika Järvinen ja Jesse Ylönen. Nykyään Tampa Bay Lightningissa. Teemu Vuorisalo. Eme Kaksonen, Roope Elimäki, mitä ihmettä täällä tapahtuu jälleen? Viimeksi oli pelli 2 putkeen. Mikkas ne vaan? Vaikka Thunder Jere Innala, toinen Innala erikoiskortti. Rasmus Tirronen, Lennart Petrelli, Topias Haapanen ja Mikko Kaltava. Ville Koho, Stars of 2000. Saipas nyt ei hirveetä isoa nimeä oikein voi tähän saadakaan. Juho Tommila, Kuusalan Krisse. Tääkin muuten löytyy tää kortti. Juhi Aaltonen ja Viktor Westermark. Ei ihan niinku tolleen Tappara-kääliällä nyt ei niinku sytytä nää kortit ihan niin hyvin. Oho, Jouko Juholla ketkäs kuinkahan monetta kertaa. Mankisen Jesse. Nyt taitaa olla Tapparan päälle. Mika Järvinen, Rauhala Otto, kapteeni. Ja Hannes Björninen. En oo ihan varma, onko sitä Rauhalaa. Ihan 100%. Voi olla, että tuo ei oo. Vaikka tänne Anssi Leffman. Mikael Teppo. Eme Kaksonen. Veksi. No joo. Tää voi olla, että tääkin löytyy. Ja Teemu Väyrynen. Mutta rupes näitä Tapparikin pelaajia tulemaan. Mutta kyllä täältä kokonainen laatikko, niin kyllä täältä pitäisi joku iso erikoiskorttikin tulla. Peter Tiivola. Jonne Virtanen. Antti Tyrväinen. Jesse Paukku ja Sähälä Salonen. Jos vaan tuohon yhteen numeroituun korttiin jää, niin heikkoa on. Thunderin laiti Jonne Virtanen. Monster ja Monin lempinimellä tunnettu kookas jätti on pidetty joukkopelaaja sana valmis persoon. Robert Roba, nykyään KK:ssa. Olli Korhonen, nykyään Kerhossa. Ville Heinola ja Joe Piskula on muuten ihan mitä sattuu kortti. Painettu. Hei! Futurasta taas Toni Utunen. Kiva Tapparan nimi, vaikka nykyään vetääkin Ilveksessä valitettavasti.
Kim Strömberg itse asiassa tänään kuvatessa, niin just tänään meni Saipaan loppukaudeksi. Oskari Setänen, Miro Ruokonen ja Mikko Kokkonen. Otto Kivemäki. Jari Saileo, joka meni HPK:han loppukaudeksi. Tai siinä tryoutti olla, mutta semmosen kaivoivat vielä naftaliinista. Jere Innala, Ville Hyvärinen ja Immosen Jarkko. Ja Rantasalmen Sultaan. Futurestars Jolle Kiviranta. On jo tää kortti mulla aikaisemmin. Säiliö, Innala, Hyvärinen, Immonen. Oliko tismalleen samat pelaat kuin äsken? Taisi olla hämmentävä. Oi. Tulihan se hyvä kortti sieltä. Signature Tarmo Reunanen. 77/125. NHL:ssäkin on päässyt pelaamaan New York Rangersissa aikoinaan. Nykyään tätä vetää Tsekissä ja olisiko alkukauden vetänyt jopa piste per pelitahti, joku 10 peliä. Et ihan hyvin. Ihan tyylikäs pakki. Kim Strömberg, Oskari Setänen, Miro Ruokonen ja Mikko Kokkonen. Tanneran Lightning Niko Peltola, Robert Deroba, Olli Korhonen, Ville Heinola ja Kasimir Jürgens. 2 pakkaa jäljellä. Juholan Jouko vaihteeksi. Mikael Kuronen, hieno Saipan paita. Mallisen Jakke. Jonne Virtanen ja Antti Tyrväinen. Ja viimeinen pakka. Sieltä ei varmaan hirveitä odotuksia ole, kun tuo nummeri justiinsa tuli tähän, mutta let's see. Ja Aleksi Saarala Stars of 2010. Lukko vahvasti edustettuna. Aleksi Mustonen juuri Tapparan kanssa loppukauden jatkosopimusopimuksen tehnyt. Valtteri Viljanen. Joona Luoto! Tätä korttia ei ollut vielä. Se on varma. Mikael Teppo. Ihan hyvä lopetus. Vuoden Joonaa. Ja vielä yhteenveto loppuun. Tapparan nimet tänään. Joona Luoto ja Mallisen Jarkko. Future Stars Toni Utunen. Veli-Matti Vittasmäki. Otto Rauhala. Kristian Kuusala ja Anton Levtsi. Niminä aika hyviä nimiä kyllä. Eikä yhtään tuplaa. Toki ei Tapparan nimi ihan hirveästi tullutkaan. Thunder Lightning. Heponiemi, Karjalainen, Nättinen, Innala, Pudish, Virtanen, Peltola. Ja valitettavasti joka ikisessä kortissa on tommonen pieni viiva tuolla. Ei ole kiva homma tämä ollenkaan. Sitten Future Stars. Kaapo Kakko, Eetu Luostarinen, Jere Innala ja Joel Kiviranta. Joka ikinen tällä hetkellä NHL-sopimuksen alla, joten kovat nimet Future Stars-korteissa. Ihan kiva. Ja Stars of 2010, Aleksi Saarela, Roope Hintz ja Ville Koho. Siinä on pari NHL:ssä pelannutta, toki Hintz nyt siellä on edelleen. Ja isoimmat kortit tänään. Eetu Luostarinen World Champions ja Tarmo Reunasen nimikirjoitus. Oho, Luostarinen numeroitu 299 ja Reunanen 125.